Tämä on rukousteltta. Täällä rukoillaan paljon ja täällä myös kuullaan Jumalan sanan opetusta. Ja nyt meille tulee Jumalan sanaa sitten jakamaan Raili. Ja Raili kertoo myös sitten enemmän tästä Pyhän Hengen täyteyttä etsiville ja yleensä mitä on sydämellä. Ole hyvä, Raili. Hyvää iltaa ja Jumalan rauhaa. Eikö se ole jo melkein ilta, kun on näin valosaa? Niin miksi me täällä julistamme Jumalan sanaa? Miksi me ei vain rukoilla? Raamattu lupaa, että usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Ja silloin, jos meidän sydämissämme syttyy usko Jumalan sanan lupauksiin, niin rukoilijoilla on paljon vähemmän hommia sen jälkeen. Koska jokainen voi ottaa vastaan Jumalan sanan lupauksen mukaisen tarpeensa täyttymyksen jo siellä istuessansa penkissä. Ja Osmo veljeltä, kun olemme tavallaan perineet tämän teltan, Herrahan sen on alkuun pannut, niin jos kuinkahan moni muistaa, hänellä oli aina tapana sanoa, että kun tulet rukoustelttaan, niin Jumalan kohtaaminen tapahtuu jo viimeistään tuolla ovella. Mieluummin jo matkalla tänne. Ja että täällä ei ole kuulijoita ja puhujia, että täällä on vain osanottajia. Ja osanottajia kaikesta siitä Jumalan siunauksesta, jolla hän haluaa meitä siunata täällä. Ja tällä asenteella meidän on hyvä olla täällä, koska emme me voi mitään antaa. Kauniita lauluja kyllä meidän ryhmä laulaa ja niiden kautta kyllä oikein sielu virvoittuu. Mutta ei meillä ihmisinä, tämmöisinä tavallisina ihmisinä, ei meillä ole paljoakaan annettavaa. Mutta jos Jumala pääsee antamaan ja jos Jumala pääsee jakamaan, ja sitä varten tämä teltta on, jos Jumala pääsee jakamaan, niin sillä ei ole rajoja sillä, mitä hän voi antaa. Oletteko samaa mieltä? Ja sen tähden mä uskon, että kun me olemme, en edes sano, että jos me olemme, vaan kun me olemme täällä, emme ole ikään kuin jossain kokouksessa, jossa on jotakin ohjelmaa ja sitten katsotaan, miten ne ohjelman suorittajat selviytyy siitä. Vaan meillä on todellakin osanottajia, jotka me janoamme täällä kaikki. Me janoamme Jeesuksen, Kristuksen ilmestymistä Pyhän Hengen kautta. Oman elämäämme ja eri tavoin ja myöskin koko seurakuntaan, jota hän ihan varmasti nyt valmistaa. Jos me näkisimme, mitä Jeesus, kun nyt katselee meitäkin täällä, niin mitä hän on hänen sydämellään. Uskon, että hänellä on siellä oikein odotus, että kuinka minun lapseni siellä juhannuskonferenssissa nyt oikein kiiruhtaisivat vastaanottamaan kaikkea sitä vahvistusta ja lujitusta ja puhtautta ja voimaa, mitä varten minä olen Pyhän Hengen lähettänyt tänne maan päälle. Niin, että he täynnä Pyhää Henkeä voisivat lähteä täältä omille paikkakunnilleen ja myöskin sinne laajenisi evankeliumi ei vain sanassa, vaan Jumalan voimassa. Minulle tuli mieleen rukoillessa, että mä katsoisin hiukan tätä aihetta, vaikka otsikkohan siellä on Uusi elämä Pyhässä Hengessä. Ja uusi elämä Pyhässä Hengessä, mitä muuta se on kuin uusi elämä Kristuksessa. Mutta minulle tuli mieleen jotenkin katsella tätä Jumalan suunnitelman näkökulmasta. Ja minäpäs luenkin tähän alkuun Efesolaiskirjeen 1. luvusta joitakin jakeita. Mikä on Jumalan suunnitelma? Mikä on Jumalan pelastussuunnitelma? Mikä on Jumalan suunnitelma sinulle ja minulle tällä hetkellä? Ja tämähän on meille tärkeä kysymys. Mehän emme vain täällä vietä aikaa täällä elämässä.
En minä ainakaan haluaisi. Tuskin sinäkään. Että me vaan mietitään, että kuinka se aika nyt kuluisi. Vaan miten tapahtuisi Jeesuksen tahto meidän elämässä. Eikö se ole meillä ydinkysymys? Ja nyt Jumalalla on suunnitelma. Jumalalla on ollut suunnitelma alusta alkaen, ja katsotaanpas täältä Efesolaiskirjeen 1. luvusta jakeesta 3, että mistä asti on tämä Jumalan suunnitelma ollut voimassa. 3. jae. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka on siunannut meitä taivaallisissa kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa, niin kuin hän ennen maailman perustamista oli hänessä valinnut meidät olemaan pyhät ja nuhteettomat hänen edessään. Jo ennen maailman perustamista hän valitsi meidät Kristuksessa olemaan pyhiä ja nuhteettomia hänen edessään. Eli Jumalalla on niin pitkäjännitteinen pelastussuunnitelma, että se on ollut jo ennen maailman perustamista. Ei se ole jotakin nykyaikaista tai jotakin uutta keksintöä, vaan se on ollut niin kauan, että sinne ei meidän ajatuksemme edes yllä. Ja jotakin on, joka on ollut hänen edessään ja tulee olemaan aivan muuttumatonta. Jumalan sana sanoo, että minä Herra en muutu. Ja te Israelin lapset ette herkeä, mutta ei Jumala muutu. Ja kun mä katson tätä hiukan alkuun nyt näin tämmöisestä perspektiivistä, Jumalan suunnitelman perspektiivistä, niin te näette kuinka vankalla pohjalla seisoo meidän pelastuksemme ja Kristuksessa ja myöskin hänen lähettämänsä pyhän hengen lahjan omistaminen. 5. jae. Rakkaudessaan hän jo edeltä määräsi meidät yhteyteensä omiksi lapsikseen Jeesuksen Kristuksen kautta oman hyvän tahtonsa mukaan armonsa kirkkauden ylistykseksi. Tämän armon hän on lahjoittanut meille siinä rakastetussa, jossa meillä on lunastus hänen verensä kautta, rikkomusten anteeksi saaminen hänen armonsa rikkauden mukaan. Ihan valtavan rikkaita jakeita on näissä tämä Paavalin tämmöisessä niin kuin ylistyksessä. Tämähän on yhtä virkettä tuonne, onko se tuonne 13-14 saakka, joka on semmoinen niin kuin alkukristillisen, tai sanotaanko alkuseurakunnan semmoinen uskon tunnustuksen hymni, johon on sisällytetty koko tämä ihmeellinen hengellinen siunaus Kristuksessa, josta meillä jo edellisessäkin tilaisuudessa puhuttiin. Mutta tämän kaiken Jumala on suunnitellut oman hyvän tahtonsa mukaan. Ja tässä sanotaan, että meidät on suunniteltu hänen lapsikseen Jeesuksen Kristuksen kautta armonsa kirkkauden ylistykseksi. Eli Jumalan iankaikkiseen pelastussuunnitelmaan kuuluu ihmiskunnan pelastaminen Jeesuksen Kristuksen lunastustyön kautta. Oletko samaa mieltä? Ja Jumala on sen näin aivoitellut, suunnitellut ja määrännyt, että pelastus on Kristuksessa ja muuta pelastusta ei ole. Ihmisen tulee nöyrtyä vastaanottamaan tämä Jumalan armo ja Jumalan pelastus. Ei ole mitään muuta pelastusta. Ja nyt kun me sydämessämme kysymme, haluanko mä olla osallinen tästä pelastuksesta, jota Jumala tarjoaa. No nyt me katsomme tätä eteenpäin. Ehkäpä hiukan väläytän vain sitä, että miten tämä Jumalan iankaikkinen pelastus Kristuksessa, niin ajatelkaa, se tulee esille jo luomiskertomuksessa. Oletko nähnyt sen siellä? Kun Jumala vaivutti Aadamin uneen ja hänen sitten unessa ollestaan kylkiluusta teki vaimon Eevan, niin siellä on aivan selvä esikuva Kristuksesta ja hänen morsiusseurakunnastaan, joka on syntynyt Jeesuksen kuoleman ja ylösnousemuksen ja pyhän hengen vuodatuksen kautta tänne.
Näissä on niin suuria rikkauksia, jotka kulkee läpi Raamatun, että kun olet vähänkin niistä perillä, niin sä huomaat, miten hirvittävän kauaksi tässä ajassa ollaan ajauduttu Raamatun perustotuuksista. Samoin löydät sieltä jo heti syntiin lankeemuksen jälkeen, vaimon siemen on polkeva rikki käärmeen pään. Mitäs Jeesus sanoi, kun hän oli menossa ristille? Nyt tämän maailman ruhtinas pitää heitettämän ulos. Ja tästä ajasta hän sanoi, Pyhä Henki näyttää todeksi tuomion, koska tämä maailman ruhtinas on tuomittu. Nämä on kaikki asiat, mitä pelastukseen kuuluu. Ne on ollut aivan sieltä alusta. Samoin, jos sä katselet, kuinka keskeinen asia on Raamatussa alkulehdiltä saakka veriuhri, joka tarvitaan ihmisen pelastamiseksi. Se on siellä jo Aabelin uhrissa. Se on siellä Iisakin sitomisessa. Se on siellä, kun Egyptistä Israelin kansa lähti virheettömän karitsan kautta. Se on siellä lukemattomissa tarkoin määrätyissä uhreissa, mitä Jumala määräsi ilmestysmajassa ja temppelissä suoritettavaksi. Ja tämän päälle, nyt kun on juhannus, niin ymmärtääkseni siellä on meille tämmöinen kuin Johannes Kastajan päivä. Niin sopinee vähän lainata Johannes Kastajaa näin juhannuksen seutuun. Siellä Johannes Kastaja osoitti sormellaan Jeesusta, sanoi, katso Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synneet. Ensimmäinen asia tuntea Jeesus on tuntea hänet Jumalan karitsana, joka ottaa pois maailman synnin. Ja ajatelkaa, hän otti meidän henkilökohtaiset syntimme, mutta koko maailman synnin. Aivan niin kuin siellä Johanneksen kirjeessä sanotaan, että hän on meidän syntiemme sovitus, eikä ainoastaan meidän, vaan myös koko maailman syntien sovitus. Ja se oli välttämätön, että Pyhä Henki voitiin lähettää maan päälle. Sitä ennen se ei ollut mahdollista. Sen tähden Jeesus sanoi, että siellä kun hän lehtimajaa juhlilla huutaa, että joka janoaa, tulkoon minun tyköni ja juokoon, Johannes 7, jakeesta 37, joka uskoo minuun Raamatun, niin kuin Raamattu sanoo, hänen sisimmästään juoksevat elämänveden virrat. Ja sen hän sanoi hengestä, joka niiden piti saaman, jotka uskoivat häneen, sillä henki ei ollut vielä tullut, koska Jeesus ei vielä ollut kirkastettu. Jumalan suunnitelma täyttyi Kristuksessa, hänen ristinkuolemassaan, hänen ylösnousemuksessaan, hänen taivaaseen astumisessaan. Ja siellä hän koroitettuna rukoili Isää tai pyysi Isältä, nyt maailman syntivelka on sovitettu, voimme lähettää Pyhän Hengen maan päälle. Tämä kaikki kuuluu Jumalan pelastussuunnitelmaan, jonka hän on ikiaikojen alusta saattanut esiin. Te varmasti paljon vielä tarkemmin tunnette kaikkia niitä esikuvia Vanhan testamentin puolelta, jotka kertovat Jeesuksen uhrista ja Jeesuksesta Messiaan tulosta. Mutta kyllä sieltä löytyy myöskin hyvin selkeitä esikuvia tästä Pyhän Hengen voitelusta. Ja yksi aivan ihana kohta, minä jo pelkäsin, että tapani sen tuossa aamupäivällä tai edellisessä tilaisuudessa luki, mutta onneksi ei lukenut sitä samaa kohtaa. Toinen Mooseksen kirja, 17. luku, hän luki sieltä 15. luvusta. Jollakin tavalla äärettömän puhutteleva. Siellähän on 16. luku kertoo siitä, kuinka Jeesus mannalla alkoi ruokkimaan tuota nälkäänsä valittavaa kansaa. Ja se on aivan varma selkeä esikuva, tuo taivaallinen manna Jeesuksesta, joka on, niin kuin hän sanoi, hän on se elämän leipä, joka syö tätä leipää, hän elää iankaikkisesti Jeesuksesta ja hänen uhristaan. Mutta samalla hän sanoo myöskin, että kun hän sanoo siellä Johannes
6:35. Minä olen elämän leipä, sille joka tulee minun luokseni ei koskaan tule nälkä, sille joka uskoo minun ei koskaan tule jano. Siellä toinen Mooseksen kirja 17. luku, siellä on hyvin puhutteleva kohta. Siellä Israelin kansa, joka Jumala on luvannut kuljettaa luvattuun maahan Egyptistä, niin heti kun tulee jano, siellä jo aikaisemmin siellä maaran vettä tuli sitten makeaksi ja sitä saattoi juoda ja siitä oli edellisessä tilaisuudessa puhetta. Mutta tämä 17. luku, toinen jae, kansa riiteli Moosesta vastaan ja sanoi, antakaa meille vettä juoda. Mooses vastasi heille, miksi riitelette minua vastaan, miksi kiusaatte Herraa? Mutta kansalla oli siellä jano ja he napisivat yhä Moosesta vastaan ja sanoivat, minkä tähden olet tuonut meidät Egyptistä, antaaksesi meidän ja meidän lastemme ja karjamme kuolla janoon. Niin Mooses huusi Herra ja sanoi, mitä minä teen tälle kansalle, ei paljon puutu, että he kivittävät minut. Herra vastasi Moosekselle, mene kansa edellä ja ota mukaasi muutamia Israelin vanhimpia, ota käteesi sauva, jolla löit Niilin-virtaa ja mene. Katso, minä seison siellä sinun edessäsi kalliolla Horebin luona. Lyö kallion ja siitä on vuotava vettä niin, että kansa saa juoda. Ja Mooses teki niin Israelin vanhimpain nähden. Kalliosta virtasi vettä. Elävä vesi, se voi olla, että siellä oli lähde. Elävä vesi, lähdevesi, se on vanhan testamentin yksi tärkeimmistä kuvista pyhästä hengestä. Tässä se oli aivan luonnollista vettä. Ja tämä kuva on jotenkin niin, että kun ei ollut vettä, niin kansa riiteli, napisi, alkoi katsoa takaisin sinne Egyptiin. Ja mä uskon, että tässä on meille hengellistä opetusta monessakin mielessä. Ensinnäkin se vesi virtasi, kun kalliota lyötiin. Ja se kallio oli Kristus, niin sanoo korintolaiskirje, 10. luku, 3. jae. Kaikki he söivät samaa hengellistä ruokaa, siis mannaa, ja joivat samaa hengellistä juomaa. He joivat hengellisestä kalliosta, joka heitä seurasi, ja se kallio oli Kristus. Siellä on kuvaa, kuinka Kristus kalliota lyötiin ja kansa sai vettä. Ja ainakin sillä kertaa se napinna ja tora loppui. Ja nyt jos mekin Jumalan kansa olemme täynnä pyhää henkeä, ja me ajattelemme pyhän hengen hedelmät, rauha, ilo, rakkaus ja niin edelleen. Se elämä pyhässä hengessä, joka on Kristuksen elämää meissä. Mä luulen, että ei meillä niin paljon ole keskinäisiin erimielisyyksiin ja riitelyihin ja muihin aikaakaan. Saati tarvetta. Eli Jumala haluaa jotakin antaa meille sellaista, joka tyydyttää meidän janomme, elämän janomme Kristuksessa ja tekee meidän elämästämme voimallista Kristuksessa niin, että me koemme sen itse, kun Jeesus sanoi, että minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Kyllä moni voi sanoa rehellisesti uskossa ollessa, että minä en koe, että minun elämäni olisi yltäkylläinen. Mutta jos me elämme lähellä Herraa ja annamme hänen täyttää itseämme hengellään ja kuljemme hänen kanssaan ja palvelemme häntä, niin voimme kyllä sanoa, että ei se nyt mitään niin punaisella matolla kulkemista ole ja etteikö ole vaikeuksia, mutta se on rikasta. Ja se on yltäkylläistä, se on niin paljon enemmän kuin mitä me voimme kuvitella ja ymmärtää. Ja mä uskon, että siinä on meidän elämämme tyydytys ja sellainen rikkaus ja voima ja myöskin siunaus meille ja meidän perhekunnillemme ja läheisillemme ja niin edelleen. Ja tätä Jumala meiltä tahtoo. Eli nyt me nähdään, että tämä on ollut Jumalan iankaikkinen suunnitelma Kristuksen kautta pelastaa ja sitten voidella. Nyt jos te ajattelette vielä vanhan testamentin puolella, niin kaikki siellä esineet ja henkilöt, jotka ennakoivat Kristuksen tulemista, ne oli voideltuja. Ilmestysmaja voideltiin,
ja myöskin kun temppeli rakennettiin, niin se ilmestysmaja siellä voideltiin. Papit, profeetat, kuninkaat, kaikki, jotka ennakoivat Messiasta, jota on tätä kaikkea, voideltiin. Ja tuo voitelu, pyhä voiteluöljy, ei sitä saanut käyttää mihinkään muuhun kuin siihen tarkoitukseen, mihin Jumala oli sen suunnitellut. Ja siihen oli laitettu vielä semmoisia ihania tuoksuaineita, että sen tunsi oikein sen pyhän voiteluöljyn ihanan tuoksun. Ja se on kuva pyhästä hengestä. No niinpä taas Johannes Kastaja, kun hän siellä oli huutanut, että katso Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin, niin sitten hän hetken päästä huusi, hän on se, joka kastaa pyhällä hengellä ja tulella. Eli Johannes Kastajan julistuksen nämä ydinkohdat, toki hän julisti, että tehkää parannus, sillä Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Todellisuudessa se tarkoittaa, ei vain, että se on lähellä, vaan että se on nyt vastaan otettavissa. Nimittäin siellä, missä on Kristus, siellä on Jumalan valtakunta. Siellä, missä on hänen kuninkuutensa, siellä on Jumalan valtakunta. Ja Jumala haluaa, että tänä päivänä hänen kuninkuutensa on hänen omissaan, niin että Jumalan valtakunta ilmenee voimallisempana meidän keskellämme. Ja nyt kun me ajatellaan pyhän hengen vuodatusta, niin helluntai-päivään sitä tuli opetuslasten odottaa. Ja se oli Jeesuksen viimeinen käsky omilleen. Ja mä ajattelin, että jos aina kautta aikain Jeesukseen uskovat olisivat olleet niin kuuliaisia kuin Jeesuksen nämä ensimmäiset opetuslapset, ehkä niitä oli 120 helluntai-päivänä, niin kyllä olisi ihan toisella tavalla kyllä evankeliumi mennyt eteenpäin. Mutta Jeesus sanoi heille, että älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa Isältä sen lupauksen täyttymistä, jonka te olette minulta kuulleet. Johannes kastoi teidät vedellä, mutta teidät kastetaan pyhällä hengellä, ei kauan näiden päivien jälkeen. Näin hän puhui viimetteeksi juuri hetkeä ennen hänen ylösottoaan Isän luokse. Ja sieltä hän sitten lähetti pyhän hengen. Ja oletko miettinyt, että mistä ne opetuslapset tiesi, että kuinka kauan piti odottaa? Eli jo itsessään tämä kertoo, että jotakin sellaista täytyy tapahtua, että he voivat sanoa, että me saimme sen. Me saimme sen. Ei se ollut, että oltiin vaan ja ajateltiin, että oli tässä kyllä aika hyvä fiilis jo nyt, että eiköhän lähetä. Vaan he todellakin odotti siihen saakka, että he varmasti tiesi pyhän hengen saaneensa. Toki itse uskon kyllä, että kun siellä oli 10 päivän perässä Jeesuksen ylösotosta, sitten Shavuot-juhla, seuraava Herran juhla. Jo Herran juhlat on tarkka kalenteri, siinäkin nähdään hyvin tarkka kalenteri pelastushistorian päätapahtumista. Siellä on ensin pääsiäinen ja siihen liittyvät Jeesuksen ylösnousemusta kuvaava juhla ja sitten happamattoman leivän juhla, joka kuvaa, että Jeesus haluaa viedä meidät pyhityselämään. Elämään todella erotettuna Jeesukselle tässä ajassa. Ja sitten 50 päivää lasketaan siitä ihan tarkkaan, Pentecost, niin kuin englannissa sanotaan, ja siitä tulee 50. päivä ja silloin on viikkojuhla Shavuot ja silloin pyhä henki vuodatettiin maan päälle. Ja sitten sanotaan siellä apostolien-teot 2 ja 4. He tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyiksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Vääjäämättömästi apostolien teoissa, kaikissa kohdissa, missä kerrotaan tarkkaan pyhän hengen vuodatuksesta, ei niitä ole monta kohtaa, missä tarkkaan kerrotaan, apostolien teot 10, Korneliuksen kodissa ja sitten oliko 19, missä Paavali on Efesossa. Niin siellä kerrotaan kaikissa kohdin tämä sama asia,
että kun he tulivat pyhällä hengellä täytetyiksi, niin he alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki antoi heille puhuttavaksi. Nythän Raamattu sanoo seurakunnasta ja yksilöistä, että te olette Jumalan temppeli, te olette Jumalan asumus. Tänään Jumala ei asu enää ilmestysmajassa eikä enää Jerusalemin temppelissä, jota ei nyt enää olekaan, vaan nyt on tämän ajan temppeli, joka koostuu hänen omistaan, seurakunta. Ja nyt kun Pyhä Henki tulee temppeliinsä temppelikiveen, jos näin voisi sanoa, niin Pyhä Henki itse haluaa antaa merkin, että hän on tullut asumukseensa. Ja tämä ihmeellinen merkki, niin kuin tässä sanotaan, he tuli täytetyksi Pyhällä Hengellä ja he alkoivat puhua muilla kielillä. Sen mukaan, mitä Henki antoi puhuttava. Eli työnjako on se, että Pyhä Henki antaa puhuttavan, Pyhä Henki antaa ne sanat. Ja ne sanat ovat meille vierasperäisiä. Ja ne koroittavat Jeesusta, niin kuin tässäkin sanotaan, että he puhuivat Jumalan suuria tekoja. Kielillä puhuminen on Jumalan ylistämistä, Jumalan koroittamista. No sitä vartenhan Jeesus lähetti Pyhän Hengen. Hän on minut kirkastava, sillä hän ottaa minun omastani ja julistaa teille. Pyhän Hengen raitisvaikutus on aina se, että Jeesus tulee koroitetuksi. Jaha, mikki tuli pienemmäksi. Eli niin, helluntai-päivään palatakseni, niin silloinhan Pietari näille ihmettelijöille, hän vetosi nimenomaan Joelin profetiaan. Nämä eivät ole juovuksissa, niin kuin te luulette, sillä on vasta 3. hetki päivästä. Vaan tämä on se, mikä on sanottu profeetta Joelin kautta. Ja on tapahtuva viimeisinä päivinä, sanoo Jumala, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat ja nuorukaisenne näkyjä näkevät. Vanhuksenne unia uneksuvat ja myös palvelijaini ja palvelijattarini päälle minä niinä päivinä vuodatan henkeni ja he ennustavat, profetoivat. Tämä on Jumalan suunnitelma, että joka ikinen henkilöön katsomatta Jeesuksen omaksi tullut voidellaan Pyhällä Hengellä ja hänestä tulee Kristuksen kirje, joka vie evankeliumia maan ääriin saakka. Tämä on Jumalan suunnitelma. Voitte hyvin ymmärtää, miksi sielun vihollinen on vastustanut tätä suunnitelmaa, vesittänyt täysin Pyhän Hengen lahjan persoonan, Jumalan persoonan pelkäksi sanaksi, uskon tunnustukseksi, joka ei merkitse mitään muuta kuin tietopuolista myöntämistä, että minä uskon, että on Pyhä Henki olemassa. Mutta ei apostolit lähtenyt sillä viemään evankeliumia eteenpäin. Mä uskon, että me kaipaamme seurakuntana Suomessakin jälleen aivan uutta voimakasta helluntai-kokemusta. Ja se on ainoa, joka voi tälle epäuskoiselle maailmalle tuoda evankeliumin niin, että he uskovat ja kääntyvät ja tekevät parannuksen. Meidän viisaudella ja kaikenlaisella, niin hyvä kuin se onkin, niin se ei tule suoritetuksi tämä tehtävä. Koska Jeesus sanoi Pyhästä Hengestä, että minä lähetän teille toisen puolustajan, hän on todistava minusta ja te myös todistatte. Eli kyllä opetuslapsilla oli siinä se roolinsa. Te myös todistatte, koska te olette alusta asti olleet minun kanssani. Mutta päärooli on Pyhällä Hengellä. Mä tiedän omasta elämästäni, mä vuosikausia kuljin sellaisissa kristillisissä piireissä, missä ei Pyhä Henki ollut muuta kuin sanana. Ja me menin siellä täydestä kuin väärää rahaa, eikä minä en tullut uskoon, mä en pelastunut. Mutta sitten kun olin tilanteessa, missä vaikutti Pyhän Hengen ilmapiiri, niin Jumalan Pyhä Henki näytti minulle ilmestyksessä, että taivas on täysin suljettu vielä minulta. Ja silloin tapahtui niin kuin Jeesus sanoi, että Pyhä Henki näyttää todeksi synnin, vanhurskauden ja tuomion.
Ja silloin kelpasi minullekin Jeesuksen Kristuksen armo. Ja tämän armon mä sain sen tähden, että Jumala johdatti mun elämääni ihmisiä, jotka oli täytetty Pyhällä Hengellä, ja heidän todistuksensa oli aivan erilainen kuin mitä mä olin vuosikausia siihen mennessä kuullut. Sen tähden mä olen ehkä vähän innostunut tästä asiasta, ja mä toivoisin, että me kaikki innostumme tästä asiasta. Koska ei siinä ole mitään pahaa, että Pyhästä Hengestä innostuu, koska Pyhä Henki kirkastaa Jeesusta. Ja me voimme samalla sanoa, me innostumme Jeesuksesta. Ja jos ei me tänä aikana innostuta Jeesuksesta seurakuntana, niin voi meitä. No niin, mä jäin siihen yksinkertaisesti siihen Pyhän Hengen vastaanottamiseen, että kun me täytymme Pyhällä Hengellä, niin Pyhä Henki haluaa meidän kauttamme meille uusilla vierailla kielillä ylistää kaikkivaltiasta Jumalaa ja pelastusta. Mutta Pyhä Henki ei puhu kielillä, ihminen itse puhuu, mutta hän lähtee yhteistyöhön Pyhän Hengen kanssa niin, että hän alkaa puhua niitä sanoja, mitä Pyhä Henki antaa. Ja tämä tapahtuu uskon kautta. Ja usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan. Ja se niin kuin pitää totena sen, mihin se ankkuroituu. Ja niin on meilläkin, kun meillä on lupaus, niin me pidämme sen totena ja me ankkuroidumme lupauksen, alamme kiittää Herraa ja niinpäs käykin kas vain. Sieltähän alkaa tullakin ihmeellistä kieltä, jota me voimme lähteä puhumaan. Ja sinä, joka olet täyttynyt hengellä ja puhunut kielillä, niin älkäämme väheksykö tuota armolahjaa, vaan käyttäkäämme runsaasti sitä, koska se on myöskin avain muihin armolahjoihin ja hengelliseen elämän vahvistumiseen ylipäätänsäkin. Ja nyt mä kysyn sinulta jälleen tässä kohtaa, sinä halusit olla Jumalan pelastussuunnitelmassa mukana, kun me puhuimme Jeesuksesta, joka pelastaa. Haluatko olla Jumalan suunnitelmassa mukana, kun hän haluaa kastaa sinut Pyhässä Hengessä ja täyttää sun elämäsi niin, että sä koet olemasi ja elät täynnä Pyhää Henkeä? Koska tätä nyt Jeesus meiltä kysyy. Hän sanoo, joka janoaa, tulkoon minun tyköni ja juokoon. Ja tämä otsikko oli uutta elämää Pyhässä Hengessä. Katsos, kun Kristus on ylhäällä, Isän oikealla puolella, hän edustaa sinua ja minua, jos olemme hänen omiaan, ylimmäisenä pappina. Ja hän on sieltä tuleva noutamaan morsiusseurakuntansa takaisin. Ja Efesolaiskirje sanoo, että morsiusseurakunta on sellainen, että siinä ei ole tahraa eikä ryppyä eikä mikään sellaista, vaan se on nuhteeton ja se on pyhä ja se on Jumalan työstämä tässä ajassa. Mä uskon, että Jumalan henki oikein huutaa, että hän saisi puhdistaa ja työstää morsiusseurakunnan yljälle, joka on tulossa nautamaan sitä takaisin. Noustaan ylös rukoilemaan. Herra, me kiitämme siitä, että sinä olet tullut ja valmistanut tämän ihmeellisen, iankaikkisen pelastussuunnitelman. Ja mekin olemme varmasti suurilta osin päässeet sisälle, Kristus, sinun pelastukseen, saanut syntimme anteeksi ja syntyneet uudesti ylhäältä elävän Jumalan lapsiksi. Ja jos täällä on joku, joka ei ole vielä sisällä Jumalan valtakunnassa, niin tämä on sinun iltasi tulla sisälle Jumalan valtakuntaan. Kaikki on valmiina. Kaikki on valmiina, niin kuin Jeesus sanoi, että tulkaa, sillä kaikki on valmiina. Ja kiitos Herra siitä, että sinä myöskin et ole jättänyt sinun omiasi tänne yksin. Kiitos Herra, että sä lupasit jo silloin omillesi, että minä annan teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Itseni kaltaisen, joka teitä opettaa, lohduttaa, ohjaa, neuvoo ja joka kirkastaa minut
Ja kun te todistatte minusta, niin viime kädessä hän todistaa minusta. Herra, me kiitämme siitä, että sä oot suunnitellut sinun omillesi ihmeellisen elämän, sinun omansi, missä sinä saat olla meidän Herramme, meidän vapahtajamme ja meidän Herramme, meidän auttajamme, ja niin, että sä kun muutat meidän elämämme sisäiset rakenteet, asenteet, arvomaailmat, ajan käyttömme. Herra, sä haluat muuttaa meitä jatkuvasti. Niin Herra, että sinä näkisit meissä sinun lunastustyösi hedelmän. Herra, me kiitämme siitä, että se on se, että ihmisiä yhä useampia pelastuu, mutta sä haluat nähdä myös pelastetuissa lunastustyösi hedelmän. Ja Herra, me rukoilemme tänä iltana, Herra, oikein itse kukin sydämessämme, että ota minut. Ja työstä minua henkesi kautta. Työstä, Herra, minua niin, että sinä saat minun elämässäni sinun hedelmäsi esiin Pyhän Hengen kautta. Herra, ei se ole meille liian vaikeata, vaan Herra, se on se tie, minkä Paavalikin osoitti meille. Että me saamme pitää lihamme ristiinnaulittuna sinun kanssasi, Jeesus. Ja pyrkiä siihen, että sinä elät elämäsi meissä. Kristus meissä, kirkkauden toivo. Herra, me rukoilen tällä hetkellä jo tässä. Herra, kohtaa meitä nyt. Kohtaa, Herra, meitä. Anna meidän sydämemme olla nyt janoisena, avoimena astiana sinun edessäsi, Herra. Ja sinä voit täällä täyttää Pyhällä Hengellä niitä, jotka eivät ole vielä täyttyneet, ja niitä, jotka jo ovat täyttyneet, Herra. Kiitos, Herra, että me saamme tällä hetkellä täyttyä Pyhällä Hengellä. Herra, me kiitämme ja ylistämme ja me rukoilemme tässä, ja nyt saa kaikki, joilla on kielellä puhumisen lahja ennestään, niin saa rukoilla kielillä ihan luvan kanssa. Ei siihen saa lupaa kyllä tarvittaisikaan, paitsi että ei nyt voi opetuksen aikana hyvin kova meteli olla. Mutta kiitos, Herra Jeesus, että nyt me saamme täyttyä Pyhällä Hengellä. Ja sinä, joka et ole vielä täyttynyt, niin voit hypätä siihen virtaan. Jos sinun sydämesi on puhdas ja sinä janoat, avaa suusi, niin Herra sanoo, minä sen täytän. Asher kantruana massiano, shakarme kanto. Uudelle rehaine messi corondo, secore messiano scide, acore messiano sci coronto kone messio de gloria brenda. Herra, kiitos, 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 et sinun henkesi vuotaa sinun kansasi ylle. Akruune messande, kiitos Pyhä Henki, et sinä kirkastat, koroitat Jeesusta täällä ja nyt meidän keskellämme. Agruana massedania, secore messiano, alere katone me kaboko mane messio. Akore menteresko petere kaporia. Sinä, jolla on kielillä puhuminen ruosteessa, niin käytä tilaisuus hyväksesi ja nyt puhu kielillä ja pidä se tästä lähtien tuoreena. Akrushe petrandego brashana more korendego brasha. Idellä rana haine shi korenda haine. Ide haine messiano shi korendo. Iberano shi korendo. Sekore messiano. Ikare messiano. Shakara mandrebano shi. Alere katone mera. Shikarana mandarasko. Amanesi karjetta kamanamassaide. Ylistys, Herra, kunnia Jumalalle. Sekore meranda shide. Ibrekana sikone mentereishe pedreka bone messiano. Halleluja, Jeesus. Kiitos ja ylistys. Kiitos ja ylistys, Jeesus, sekore messio. Ole ylistetty, ole kiitetty, Herra Jeesus. Ja kiitos, että sinä Pyhän Hengen kautta vahvistat sanan. Kiitos, Herra, että sä vahvistat sen merkkien kautta. Herra, niillä teoilla, joita sinä itse teit lihasi päivinä, niitä sinä teet Pyhän Hengen kautta tänä päivänä. Kiitos, Herra, siitä, että sä vapautat. Kiitos, Herra, siitä, että sä parannat. Kiitos, Herra Jeesus, siitä, että sä puhut siellä sydämille. Kiitos, Herra, että sä jaat armolahjoja, tiedon ja viisauden sanoja. Kiitos, että sä vahvistat sinun seurakuntasi, Herra, tänä iltapäivänä. Jeesuksen, Kristuksen nimessä, se koremesse Daniele kamonasi, allere katone messiano, shakara monterossa. Jeesuksen nimessä. Kiitos, kiitos ja ylistys. Kiitos ja ylistys. Olkaa hyvä, istukaa. Mä ohjeistan tätä vielä, miten esirukouspalvelu lähtee menemään. Ja tämän ohjeistuksen jälkeen, jos rukouspalvelijoilla on hengen sanomia, niin se on mahdollisuus tuoda esille.
Eli nyt tuolla sivuteltassa, niin kuin siinä lukeekin, vain Pyhän Hengen täyteyttä etsiville, sinne saavat tulla nyt vain ne, jotka eivät ole aiemmin täyttyneet Pyhällä Hengellä. Tai ovat joskus kokeneet sen kovin heikosti ja eivät ole harrastaneet kielillä puhumista vuosikausiin. Niin sellaiset haluamme sillä henkilökohtaisessa rukouksessakin sytyttää uudelleen. Kaikkien muiden rukoustarpeiden puolesta meidän rukousavustajat palvelevat täällä teltassa kättä kohottamalla vaan ilmaiset itsesi, että haluat heistä jonkun tulevan sinun luoksesi rukoilemaan. Meidän rukouspalvelijat palvelevat todellakin rukousavustajina ja niillä armoituksilla, mitä itse kullekin Jumala on antanut, ei varsinaisesti sielun hoitajina, joka vie jo pidemmän aikaa. Meillä on sielunhoitopalvelu erikseen sitten tuolla juhlateltan vieressä. Eli näillä eväillä voidaan mennä eteenpäin, mutta nyt jos siellä on sanomia, niin tässä kohtaa saa tuoda esille. Muussa tapauksessa niin me jatketaan esirukouspalvelua Pyhän Hengen kasten puolesta tuolla ja sitten täällä muuta rukouspalvelua. Ja huomenna on 9 aamurukous 9–10. Ja se aamurukous on erityisesti nuorten puolesta. Tervetuloa. Ja sitten tilaisuudet on 1 ja 5, niin kuin tänään. Tervetuloa kaikkiin niihin tilaisuuksiin myöskin. Minun puolestani siunausta ja mä väistyn sitten tuonne Pyhän Hengen kaste telttaan ja